Moikka ja tervetuloa UF-lähettiläät YouTube-kanavalle. Mun nimi on Oona ja mä toimin tänä lukuvuonna UF-tubettajana. Se meinaa siis sitä, että mä noin pari kertaa kuussa laittelen vähän tänne videota siitä, että millaista täällä Itä-Suomen yliopistossa on oikeasti opiskella. Mä opiskelen yhteiskuntatieteitä täällä Kuopiossa. Meillä on siis Itä-Suomen yliopistossa kahdella paikkakunnalla kampuksia, meillä on sekä Joensuussa että Kuopiossa. Tällä videolla mä ajattelin, että tutustutaan vähän UF-lähettiläisiin, eli meihin tyyppeihin, jotka kertoo just teille mahdollisille hakijoille vähän siitä, että mitä kaikkea täällä Itä-Suomessa voi tehdä ja opiskella. Mä ajattelin, että voitais aluksi suunnata tonne Kuopion torille, jos me löydettäis sieltä vähän muita lähettiläitä, voitais kysyä niiltä pari kysymystä. Hei, moi Katja! Moi! Mulla olisi sulle yksi kysymys, että miten sä kuvailisit Kuopiota kolmella sanalla? Kuopio kolmella sanalla? Mun mielestä Kuopio on tosi luonnonläheinen kaupunki. Kuopio on tosi monipuolinen ja tää on hirveän eloisa kaupunki, koska täällä on tosi paljon opiskelijoita. Moi Katri! Ah, moi! Mulla olisi sulle yksi kysymys. Joo. Että mikä on sun lempipaikka Kuopiossa? Lempipaikka? Joo, se on Kuopion saana. Se on semmoinen ihana paikka, missä pääsee saunomaan ja uimaan luonnonveteen. Ja joo, se on kyllä paras. Moi Inka! Moi! Voisitko sä heittää mulle jonkun lauseen Savon murteella? No totta kai. Savoksi. Klassikko. Suottaavi olla vua. Suottaavi olla olematta. Hei Pauliina! Moi! Mulla on sulle semmonen kysymys, että mikä on Itä-Suomen yliopistossa opiskelussa parasta? No varmaan se, että voi niin hyvin omilla kurssivalinnoilla vaikuttaa, että minkälainen opintopolku tulee. Hei, Erika! Moikka! Haluaisitko sä kertoa mulle jonkun hauskan opiskelijamuiston? Tää on kyllä paha kysymys. Niitä on niin paljon, mutta ehkä opiskelijavappu 2019. Se oli hauskaa aika. Yksi meidän lähettiläistä ei valitettavasti päässyt tänne Kuopioon ollenkaan, joten ajattelin, että voidaan ottaa etäyhteydellä häneen yhteyttä. Kuuluuko Jessica sinne Helsinkiin? Hyvin kuuluu. Mitä sä yleensä ikävöit Kuopiossa, kun sä lähdet sinne Helsinkiin töihin? Ihan niin kuin ensisijaisesti mun ystäviä, meidän ihania opettajia ja sitä sellaista Kuopion hyvää yhteisöllisyyttä. Nyt me ollaan saanut kysyttyä kaikilta Kuopion lähettiläiltä vähän näitä kysymyksiä ja sit voidaan siirtyä tonne Joensuuhun. Hei Eve! Moi! Mulla on sulle yksi kysymys. No? Mikä on sun mielestä Joensuun kampuksessa parasta? No Joensuun kampuksessa on parasta, että se on lähellä keskustaa ja muita palveluita ja urheilumahdollisuuksia ja luontoa. Hei, moi Joona! No moi! Mulla on sulle yksi kysymys. No? Miten sä kuvailisit sun opiskelijavuosia kolmella sanalla? Ikimuistoinen, hauska ja haastava. Moi Krista! No moi! Mulla on sulle yksi kysymys. Jaa? Jos sun pitäisi antaa vinkki Joensuuhun muuttavalle, niin minkä vinkin sä antaisit? Ota pyörä messiin. Tää on pyöräilijöiden unelmakaupunki. Hei, moi Sara! No moi! Mulla on sulle yksi kysymys. Joo. Mikä on yllättänyt sua eniten Joensuussa? Joensuussa mua on yllättänyt eniten se, kuinka nopeasti tänne kotiutuu ja kuinka nopeasti myös paikat tulee tutuksi. Moi Henna! Moi! Mulla olisi sulle yksi kysymys. Antaa palaa. Jos joku tulisi Joensuuhun vierailemaan yhdeksi päiväksi, niin mitä sä suosittelisit sen tekemään? No ainakin Joensuussa keskustassa on semmoinen paikka kuin Taitokortteli. Siellä mä kävisin ehdottomasti kiertämällä putiikkeja ja kävelemässä myös vähän joenrantaa pitkin. Moi Anna-Mari! Moi! Yksi kysymys. Joo. Mitä sulta tulee ekana mieleen, kun sä ajattelet Joensuuta? No mulla tulee mieleen semmonen kotosa ja lämminhenkinen ilmapiiri. Täällä on paljon semmosia helposti lähestyttäviä ihmisiä. Kiitos kaikille, jotka jaksoitte katsoa videon loppuun asti. Muistakaa seurata meitä meidän muissakin somekanavissa, niin me linkkaan ne tonne alas. Ja tilatkaa kanava. Moi moi!